Hyvää päivää, minä olin Jelpe kuten aina ja tervetuloa takaisin Pokemon Platinumin pariin. Ja niille, jotka vasta liittyy meidän seuraan, niin me viime kerralla hakattiin Team Galactic, pelastettiin jonkun Kakaran isä. Joo, ja päästään nyt etenemään seuraavaa kaupunkia kohti, joka on, mä en tiedä missä se on, varmaan täällä päin. Mutta jes, elikkä suuntana se, me saatiin uusi party member meille, otettu viime videon lopussa, tämän Dankweed. Eli Pudev, ja meidän pitäisi nyt löytää edelleen se Suit Bell ja tämä Shiny Stone, jos me halutaan. Hei, no niin, voidaan katsoa se, laitettiin kanssa hunajaa sen nimen puuhun, koska käydä sen korkkaamassa nopea, onko siellä tapahtunut erikoisesti asioita. Nimittäin opimme myös kanssa viime kerralla sen, että jos me tungetaan puuhun hunajaa, niin sieltä voi tulla Rare Pokemon. Then let's check that out. Okei, se ei tapahdu mitään. Selvä. Joo. Se ei vielä heilu. Pitää joskus tulla takaisin. Milloinko me saadaan Fly? Meillä onko saatu kattiakaan, joten... Dunno. Wow. Riven pois. Eli me pitäisi löytää Shiny Stone ja tämä Suit Bell. Suit Bell kehittää friendshipia. Mä annan taas tulla Pudeville. Mitä täältä muuta löytyy? Oh, okay. Fuck. Niin, se kehittyy sitä, kun on sitä kehittynyt sitä friendshipia tarpeeksi, muuttuu... Mikä vittu se Pokemoni tästä nimi oli? Se muuttuu tähän... Roseliaks, joo. Ja totta kai sillä on nyt ponyte. Mulla on paha uutisi, poika. Mulla on Pingu. Ja kun just opittiin ponyta, se Ember, me jätettiin ponyta pois. Katso, jos muuten osaa taas takaisin se party, sitten jos tarttutaan sitä esimerkiksi tulee joku Steel Sali tai joku tälleen näin. Niin. Tai ruoho. Se olisi ihan ok siellä. Bubble. Mä se käyttää jo Flyin tota vitun. Wow, se on fast as fuck. Nää saippokuplia siihen. Ai. Hän meni ohi, vittu paska. Mitäköhän Pokemoneita löytyy? Impifarku... Roselia suoraan, mistä vituutta. Okei. Okay. Yeah. Hakattiin se. Voidaan myös kehittää tätä. Ja se friendship, kun silloin se Suit Bell tällä tällä... Dankweedillä. Niin se juokseen, niin se kehittää, se nostaa sitä friendshipia. Tietenkin sitä kun levuttaa sitä, niin se nousee kans, joten... Sitäkin pitäisi varmaan jossain vaiheessa levittää, mutta katsotaan mitä täältä löytyy nyt heinästä. Löytyykö mitään uutta lisättä noin partuihin? Mikä vittu on toi? Buizel! Okei. Okay. Mä oon tainnut nähdä X:ssä ja XY:ssä tän... sen muodon, mihin tää tulee muuttumaan, mutta... Ai, mä oon oppinut Sparkin. Nice. Tää osaa tehdä jotain muutakin. Sen mä tiedän, toi vesipokemon tän. Oho. Rekt. Meillä on jo vesipokemon. Mä en tiedä, Buizelinen. En mä sitä partio. Hei, tuolla jotain. Okei. Okay. Mikä on tällaista toinen Pokemon tai jotain muuta? No. Totta kai Bidoof. Niitä ei nyt nähtykään. Ne tulti joka paikassa. Victorin raudunkin varmaan löytyy Bidoofe. Pulun muutettua ja sitten välillä Abran. Sitten katsotaan sitä... Oh fuck. Hiker faggot. There's no mountain hill, but I'm dressed like to hike. Haha, gaga, ga, here goes. Okei, selvä. Hiker Daniel. Go, dude. Pokemon Uune. Matchup saa sen tason kohta, että annetaan se peli. Niin supereffektiä tota vastaan, niin... Defense Gurl! Gurl, hey girl! Low kick. Potketaan sitä naamaa. Ei sillä oikein muuta olekaan kuin naama. Paitsi kädet. Ei noin kaikki... Taktiikka toimii.
Jees. Okei. Mikä tämä on? Xpest Def. Okei. Battle Jemi. Rekalas tämä. Okei. Haluan jutella. No, nyt se huomas, mutta pyörisin ympärä, se vaan. Se olisi muuten fucked, jos tota, esim. Tulee uusi tolle, tota, Pokemon-peli, joka käyttää samanlaista tyyliä kuin X ja Y, niin tota, Hypom, lol, niin tota, se olisi niinku, vittu mä en osannut selittää, mutta se olisi niinku, Pokemon, se on sellainen, että siinä pystyy liikkuu moneen suuntaan, niinku 8 suuntaan, kun ne ei start, pystyy vaan niinku 4 suuntaan, sellainen niinku ylös, vasemmalla oikealle alas. Siihen pystyy niinku menee 5 tokin on se uusimmitto uudessa. Tota, treenereillä on sellainen, että ne näkee, ne ei näe pelkästään suoraan eteenpäin, vaan ne näkee sellaisen tietyn alueen, niin kuin, kun se astuu, niin sitten tulee haastaa riita, mutta se olisi fucking gay. Ei pystyis välttelee. Se heiluttaa sen kättää mulle. Käsihäntää. Se on homma vähän pulullekin expaa. Nää Shinx muuten ihan kohti ja pulu. Jos muistaakseni niillä oli level 14 kun ne muuttuu, joten... Jos pulu saa tästä levun ja Shinx saa levun, niin se pitäis olla molemmat muuttua. Kai. Sitten pitäis sitä Abraa kehittää. Kudevia. On nälkä. Shinx on level 14. Muuttuu kasi nyt toivottavasti. Pulu. Saako levelin? Hei! Perkele. Muuttuuko Shinx? Ei muuttunut. Niin on kusetettu. Jee. Lisää hikoilijoita. Shit, I found an air rebel. Mitä heinää tästä täältä löytyy? Mikä? Ai se on taas näitä sellaseja. Toi oli... Mikä Pokemon toi oli? Se oli vesi muistaakseni, olisiko ollut. Jos oli vesi, niin Spark Bitch. Nice. Täällä on vesipokemoneja nyt aika paljon. Se on se, mikä oli se ihme elukka oli. Sitten oli toi. Toi. Katsotaan tämä. Meillä on se kivipokemoneita näiltä tota hikoilijoilla. Nicolash Onyx. Okei. Okay. Antaa pingullekin vähän rakkautta. Jos tää oppis jossain vaiheessa tämä tota pingu jotain muutakin vesiiskuu kuin tää vitun kuple. Saippua kuplii tosia vitun matoa, niin... Correct. Shinx sai hyvin expaa. Ja sille Koonix. Rahaa tulee. Mä oon ryven rahassa. Rikkaat. Okei. Okay. Paljon kerikäisen liikkoa tulee encounteri. Okei, okay, toinen shellos. Okei, okay, tää on hyvä. Saa Shinx vähän expaa. Vaan se puuttuu. Se on pakko muuten olla nyt. Mä muistan, että se ei ollut enää 16 niin korkealla, että se muuttuu. Se on jotain 14 tai 15. Ehkä se on nyt 15, koska se ei vielä muuttunut. Tästä täällä kuvitu Everstone taskussa. Leveli... yes. Muuttuuko Shinx? Sen mä tiedän, että se seuraa muiden nimi on Luxio. Sen tarkoitus... Yes, se muuttuu. What the fuck, Shinx is evolving? Tää Shiny Shinx on muuten vitun dänkin näköinen. Voisi sitä ehkä chainata sitten tota... Sitten se video. Jonkaan Shinx evolving to Luxio. Yeah. Done. Okei. Okay. Nyt mun ei tarvitse kehittää sitä sen enempää. Mitä toistaiseksi. Voin heittää... Pappappaa. Heitä Abra tohon eteen. Näin. Okei. Okay. Onks tää taas jotain kukka-ihmisiä? Okei, Smellsweet, siellä on joku kukka-pokemon vähän usko sinne.
Harmon Lady Elizabeth. Roselia. Tohon me tähdätään. Toi on just se, mitä me tullaan evolmaan sillä friendshipillä tosta Hudevista. Apara ei oikein voi tehdä mitään vielä. Nyt kun se punnita, mutta... Tässä on super effektinä pullu just tähän ne. Se kasvaa. Ding! Mä niin tarvitsee ton verran vai enää expa. No perkele. Quick attack that shit. Box. Opraa vielä 12. Muuttuuko nyt tämä hebo? Jumala kautta saat expa. Joo! Pullu is evolving. Tää menee nyt kätevästi tälle. EI MÄ PAINOIN B! miksi mä painoin? Mä olen vaan vahingossa hakkaamaan näppäillä ohjaintani. Joo, I fucked up. Mä painoin vahingossa B:tä. Mikä lopettaa sen evolvaamisen, joten... Joo. Yes. Voinko mä suuntaa Budevinkin, no? Go Luxio! Se saa korjattua vielä sillä, että jos se saa nyt uudestaan levelin puluun, niin se muuttuu, mutta... Fuck. Oh! Paralyzed. Toi osaa waterpulsa, mut kun pingu ei. Koo. Öppäppä. Joo. Täällä asuu vaikka mitä. Piru. Totta kai sillä piru. Abra. Done. Tank viiteiseltä taso. Okei. Okay. Boggy ball. Heal ball. Okei. Okay. Mä en koskaan muista. Mä aina tärkistää mitä toi heal ball tekee, mutta mä en koskaan muista mitä se tekee. Tuntuu, että pitää mennä tänne. Oh. Fucking encounterit. Shellos. Okei. Okay. Jank video super effektive, mutta... Se ottaa varmaan turpaa heti, kun sen Luxio peli. Mud bomb, oh. Au. Spark the light. Done. Okei. Okay. Ei taas tullut paljon, eiks mä? Okei, mä haluan välttää tuota traineria pikkasen. Mikä vitu battle musta tää? Tää on fighting type, eikö ookki? Joo, siltä näyttää. Battle card kelle save. Macho. Mulla on Abra kanssa mitään, jee! Okei. Okay. Eppäpä. Pulu. On verran expo, okei. Okay. Lier. Okei. Okay.
nyt, jos me saadaan muutettua tämä meidän pulu. Jee, opraseen tason. Jee, pulus tason. Jee. Ja nyt mä en koske tähän koko ohjaimiin. Paitsi kun painan tätä. Pam, pam, pam. Tulee töyhtöhyppä. Joo, pulveen on tuossa Staravia. Skarabi. Onks toi tappelu? Se on tappelu. Well. Abra. Se on lucky day. Se on expo täs. Tää on 6000 Pokemon. Piplup. Se on sellasen saanut. Pokemon. Luxio. Au. Kohta säkin pääsit sanoo au. Saatana pingviini. Ripoffaa mua. Sille ei jää paljon HP. Sulkee mun pari kuplia. Ole nopeampi. Kiitos. Ysi ysi. Jee, Karina sai turpaan. Luxi OP. Mitä täällä talossa on? Joo. Jees, kyllä käy tämä. Passaa erittäin hyvin. Onko jonkun randomin talossa, kun mut tuijottaa vierestä? Mitäs täällä alhaalla? Okei, pallon ehkä ei ole. Sieltä on vaan super potion. Se on ihan dank. Okei, täältä pääsee tänne. Vastaako me kohta sen seuraava kaupunki? Meni pois on tappaminen Tierra Forester Home. Ja mennään niinku metän läpi nyt. Ja täällä takana. Eternal Forest. Mä voin tarvitaan cut. Eikä me saadaan se kohta, jee. Yeah. Ja me voidaan varmaan käyttää sitä vasta, kun me ollaan hakattu se 10 liiteri. Joten. Eternal Forest. Hello. Kukas vittu sinä olet? Hello, my name is Cheryl. And you are. Yes, you're my shit. I'm certainly glad to meet you. Shit, I may speak you favor if you want to get through this forest, but I'm afraid to the papa, okay? Joo, mä oon hakannut muutama niistä. Makaa kuollannessa ajassa. Shit, I decided to go with Cheryl! Okei, se hiilaa mua. Selvä. Sinä. Sinä olet fucking... Täällä on varmaan pakta. Vähän uskoisin. Katsotaan. Mikä tämä on? Ahaa, mä tarvitsen tietää, että toi on jos tuota EV:tä kehittää täällä, niin se veikkaat se sitten tai jotain. Holy shit, mikä vittu hordepattapalo. Haamo on, okei, tällainen. Punearu! Piduuf. Punearu. Mä haluun Punearun. Kuulostaa eeppiseltä. Punearu. Bun... Mitäs se pitäis niinku Bunieri? Onks se niinku englanniks? Bunearu. Pieru. Noin. Keksi jo nimekin silleen. Okei. Okay. Abra lähtee vittuun semmoinkin. Toivottavasti tää yksi ei vaan rekkaa sitä. Kaikki on ok. Okei, what am I doing? Polu. Siksi on chancei, level 20. Overpower vähän. Ah, mulla on idimiteit. Idimiteit. Se tutkii mua. Egg bomb. Oh. Älä tapa. Hyvä. Done. Buneerit tutkimua. Mä en tiedä miksi mä haluun Buneerin. Ihan sama. Mikä taipuu sen? Älä tapa sitä, please.
Pokeball. Fuck. Tää chance tappaa sen ihan varmaan ensi kerralla. Mun turilla. Bidoof. Okei, okay, Endure. Voi vittu. Oi oi. Okei, okay, mun tää... Selvä. Box. Ahaa, okei, okay, nice. Tämä käy just sopivasti. Herran joku 1 HP:stä. Bumme. Pupu. Bunny Erebus, God. Okei. Okay. Rabbit Pokemon, normal type, okei. Okay. Nyt on aivastus, vaik... Ei tukkaan. Ai ai ai. Tuntui siltä, että nyt tulee aivastus, ei tullut. Okei. Okay. Totta, jees. Voisi jättää tältä erää tähän näin, mulla on 26 minuuttia, itse asiassa 27 minuuttia pari sekunnin päästä kuvattu. Sitten kun leikkailee vähän pois, niin jees. Mutta sellainen video, jatketaan taas huomenna seuraavan Pokemon Platinumin parissa. Minä olen Jelppi kuten aina ja se on moikka moi!